Morjens, morjens! Sehän on sit jälleen kerran katsoja haastekarttaa ja minä Asder on lähettänyt tämän kartan. Ei saa rikkoa mitään, pelaillaan normaalilla ja nyt jännittää kauheasti, jännitys tiivistyy, nyt se tulee, et saa posauttaa mitään lopussa tai Wildy pannaa sinut Wildycraftista. Oh no! Mut voin kertoa teille salaisuuden. En oo pelannut pitkään aikaan siinä muutenkaan, jotenka ei siellä niin väliä ole, vaikka sinne pannit tuliski. Olet Minecraft multiplayer valikossa. Ajattelet käydä Wildcraftissa kurkkaamassa, mitä tapahtuu. Serveri valikko. Hypixel, Miniplixel, Quagecrafti, Wildcrafti. Entä mikä te nappula tää? Siitä ei käynyt mitään. Joo, elikkä varmaankin on pakko mennä sitten Wildcraftiin, kun haluttiin käydä katselemaan sitten, mikä siellä on meininki. Siellä on tämmösiä juttuja. Dyn, olen hakkeroinut koko Wildcraftin. Missä on Wildem? Hän on jaelattu. Sinun pitää läpäistää temppeli. Dyn owner. Eli toi on meidän uusi owneri siellä Wildcraftissa. Se näyttää mulle vaan peppua. Törkeä kanane. Tosi törkeä tyyppi kyllä on. Tästä ei pääse läpitte. Ja kun täällä olisi joku käynyt jo vähän räjäyttelemässä tätä paikkaa. Menimme täällä salaisia teitä pitkin. Näkyvä tommonen tossa noin. Jännitys tiivistyy. Oi ei! Oi ei, parkkauria. Vitsi temppeli. Miten se kana muka pääsee tämmösiä parkkaureja pitkin? Tuolla on muuten joku ovi tuolla kulmassa, by the way. Dyn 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 dyn. Dyn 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 dyn. Huhhuh. Tää on aika helppo. Aika helppoa meininkiä. Nuori. Oi ei! Heti kun sanoo, niin sit tuli näin. Voi persuksen kanahäkki, ollaan täällä alussa. Jees box, jälleen kerran täällä parkkauria tekemässä. Dyn perkule kana siellä, mitä sä riehut. Tällaisia juttuja tekee tän. Sieltä kolme korjaa jälleen kerran. Nonni, matka jatkuu täällä. Huhu, apua, apua, herra P. Joku huutaa siellä juttuja. Otetaan spawn pointti tähän näin ja sitten katsotaan, että mitä täällä onkin jo tapahtunut. Apua, herra P, auttakaa. Puuris, Tevdin, tuolla huoneessa on avaimet. En mä tiedä, mistä toi tuli. Yhtäkkiä vaan tuli tollanen. Siellä on varmaan joku monsu kenties. Pelasta minut viimeisenä! Ah, siellä on joku monsu riehumassa. Oh no! Se vissiin kuolemassa siellä, kuulostaa ihan siltä. Näin päästiin tänne näin. Turvaan sieltä. Miksi täällä on tällaisia random juttuja kauheasti? Ihan kun täällä olisi niinku joku hajonnut. Tästä pääsee tänne. Tähän on jo turha paikka. Mitä? Kuka siellä huutaa? En mä voi auttaa, kun mä en edes näe teitä. Mitä hittoo? Sitä on vaan ihan jotain random punaista juttua. Täältä pääse mihinkään. Aa, täällä olisi ehkä olla jotain. Oho. Okei. Toinen tällainen salainen luola. Se on hyvä, että mä tiedän nämä kaikki salaiset luolat täällä, niin mä pääsen. Oot sä herra P? Sä oot Herobrine. Näyttää muuten vähän lusikalta. Minuako olet odottanut? No, jos löydät salaisen huoneen, voit pelastaa pumpulipallon. Ja tässä minä nyt olen. Odotit varmaan innolla minua siinä yhdessä mapissa. Ja sitten Wildy huutaa tuolla kauheasti juttu, että apua, apua, tulee pelastaa minut. Okei, mennään katsoa, jos me löydetään se Wildemi jostain. Kauheasti se huutaa siellä. Pelasta minut viimeisenä. Avaimet, kaikki jutut. Apua. Okei, voi ei kun tää jotenkin. Hiiri on vähän paskana. Ja hei, kuulkaas lapsoset, kaikki ihanat ihmiset. Haluaisitteko te nähdä, että vähän League of Legendsia mun kanava? Ollaan täällä jossain, täällä räjähti kauheasti paikkoja.
Mitä hittoa? Okei. Ollaan varmaan menossa tänne alas jälleen kerran. Sit ylös. Ei! Voi jumalauta, siis mitä vitsiä? Mitä vitsiä täällä oikein tapahtuu? Ihan hullu setti, hei tiedätkö, kun hirki hyppää ihan miten sattuu. Mulla ei oo mitään hei asetta, jos toi täynnä vihollisia. Mitä tää on? Ja hullui vihollisia vielä, kun ne juoksee ihan hulluna tuo. Voi ei, mä luulen, että tässä nyt on jotain perustavaa laatua olevaa virhettä. Tai jotain. Olen pahoillani mine Asderi. Mutta näyttää siltä, että tätä ei ole ihan loppuun asti mietitty. Taas redstonea. Joo. Okei. Tää näyttää nyt vähän niinku heikolta tää sun juttus. Mut hei, täällä on nyt koloja, niin pääsee tätä kautta tsekkailemaan, että mikä on meininki. Mihinköhän tästä niinku piti jatkaa kenties tänne villaan? Maybe. No ne ainakin tykkää räjähdellä siellä mukavasti. Joo, täällä on nää kaverit. Eilen räjäytettiin koko kartta. Ja se oli ihan hyvä lopetus mun mielestä. Mutta nyt tuli sitten pahoja fiiliksiä tänne pääkoppaan. Ja mä halusin tulla vähän tsekkaamaan, että mitä kaikkea kivaa jäikään sitten tässä näin eilen kattomatta. Eli täällä on näitä tyyppien päitä kauheasti. Ja näkyy hirveästi verta. Eli kauheita juttuja on tehty. Täällä ensimmäisessä paikassa on Vildeemi. Hän sanoi, että apua ja auttakaa. Tevni tuolla on huoneessa on avaimet. Luultavasti tuolla ensimmäisessä. Mitä tää sanoo? Pelasta minut viimeisenä. Joo, eli täällä oli niitä monsuja ja kauheasti. Ja se räjähti koko mesta. Ja huh. Tässä on nyt sitten, että nämä kaikki on niinku omia avaimia. Ei saa käyttää väärin. Hetkinen, eihän tässä oo ees ton Vildeemin. Se on ykkönen, eikö oo? Eikö on tossa kolme jo? Kakkonen, ykkönen ja kolmonen. Okei, peltastetaanpas Puuris ekana, koska Puuris on niin ihana tyyppi. Tule Puuris, juokse perässäni! Mitä etkö sä osaa? Mä otan sulta pään. En voinut ottaa. Voi jei. No nyt sut on pelastettu, Puuris. Don't worry. Mä etsin sulle joskus ruumiin myöhemmässä elämäntilanteessa. Tule herra P. Lähdetään äkkiä karkuun. No niin, hyvä. Herra P on pelastettu. Ja sitten napataan tosta toi Vildeemi vielä turvaa. Voi ei, lepakaita on liikaa. Tule Vildeem. Pelastan sinut. Aha, täällä on joku nappula. Joo, ja sieltä sitten pääsi tänne näin loppupaikkaan, missä mä kävin eilen. Elikkä päänäyttelijät oli Vildeem ja meikäläinen tarinointi oli herra Mine Asder. Ja sivunäyttelijöitä oli näin paljon mukana. Ja tää oli ihan mielenkiintoinen kartta silleen. Tarinan kannalta mielenkiintoinen. Mutta hei! Me ei koskaan pelastettu Wildcraftia. Mä pelastin ainoastaan nämä tyypit. Mut Wildcrafti jäi sitten Dyndyn kanojen hallittavaksi. No mutta joo, Timppa kiittää ja kuittaa ja näkyy jälleen kerran seuraavissa pelivideoissa.